En mä tiiä. Mä tulin ihan siksi, että yhtään. Olisikin näin tyyli koko ajan. Kaks. Kuvaa sä! Aina kolmesta. Olipa hieno. Mitä tässä mua olisi vielä? You fail. My fail. I mean, you fail. My fail. It's not my fault you were born gay. I didn't know you had a feeling. Let this be a lesson for ya. Never, under any circumstances, leave your beaver exposed. You are right. My beaver was on full display. Next time. The most. Next time, I'll take better care of my beaver. Mulla pitää sen sorkkuun. Mennä sanoa, että ei pitää jotain. Your beaver is going to free. Ai niin joo! Aika hyvä, kerrankin tupakapotusta jotain hyvää. I love you, Barbie! Saadaan varmaan hyvää palautetta kaikilta noilta. Ei tämä ollut kaksi. Ei, mutta siis mä tarkoitin netissä. Joo. Ainut tämmönen ilotulitusvideo, mitä varmaan on myönnetty on kaikki vaan pelaa muuten tuo varmaan nyt. Siellä on tää Ranged 99-kuva. Pökkäset vaan siellä palvelu. No kyllä mä en mä mikään tyhmä ole, Niko. Oi! Voidaan palaa hitaammin. No! Paljon parempi. Voi hita on kuten. Tipuis päähän. Kato muuten mikä jälki tosta jää. Toi viiva. Niin se oli tää mikä lähti tästä maata. Joo. Voidaan pistää siinä kommentti. Niin eikö Windows Media Player tästä tekee hyvin? Ei nyt tuolla Movie Maker. Kun mulla on nyt taas hyvä. The Magic Wand. Ahaa! Hienompia! Ei tippu. Ei tippu sun lasista sisään joku auto. Jätetään noin kolme rakenttia vähän myöhemmin, sammutaan jotain kivempaa. Nyt on pieruja. Il poliisier. Poliisierit komiin.